Siis mä en voi uskoa, että tämä tapahtuu vihdoin! Tervetuloa mun ensimmäisen YouTube-videon pariin! Nyt oli vaan niin kuin aika repästävä tämä laastari, mitä on pitkään tässä pohtinut. Joo, tosiaan mä kerron myöhemmin, mistä tää kaikki tähän YouTube-juttuun lähti liikenteeseen. Kerron itsestänikin paljon enemmän ja pääsitte tutustumaan meikäläisen arkeen. Nyt on tosiaan sunnuntai, on tyylipalmusunnuntai ja tänään luvassa kaikkea peruspuuhailua. Ollaan just Elmon kanssa täällä lenkillä eli mun koiran kanssa. Ja tänään en mä halua kertoa teille mitä tänään tapahtuu, vaan sitten seuraavan päivän. Tää tuntuu ihan sika-akvarilla kuvalta täällä keskellä tietä ittees tälleen puhelimella ja mulla on tyyli mikkikin vielä täällä, että kuuluu vähän paremmin. Niin... Joo, ehkä tää tästä, mutta jotenkin tätä mä oon pitkään haaveillut ja halunnut ja nyt mä olin silleen, että nyt lähtee tai sitten ikinä. Koska ei tästä elämästä tule mitään, jos sä niinku vaan mietit, että mä en uskalla tai en pysty tai mitään. Ja siis mä nukuin niin hyvin. Mä nukuin jonkun 10 tunnin yöunet. Ja oli perinteinen aamukahvihetki tuossa aamulla. Ja no huomenta Suomeen ei tule tälleen sunnuntaisin, joka on mun bravuuri siis aamuisin. Se on ihan niin kuin parasta, vaan istuu aamukahvin ääressä ja sitten vaan tiettikö kattoo huomenta Suomea ja chillata. Joo, semmoista tähän aamuun nyt tosiaan. Aamulenksu Elmon kanssa ja sitten aamupalaa. Ai niin, unohdin sen sanoa, että ihanaa, kun ootte tullut seuraamaan mun videoa. Oikeesti mä oon niin innoissani. Ehkä yksi, tiettäkö, niin ärsyttävimmistä asioista tämmöisen valkoisen koiran omistajana on nämä kurakelit. Joka kerta saa olla pyyhkimässä tai pesemässä näitä tassuja täällä ja ettei koko kämppä ole niinku semmoisessa mutaissa tassujelissä. Ja sitten vapauteen. Bye! Tää tulee olemaan niin opettelua kuvata tälleen vaakatasossa, koska normaalistihan mä kuvaan niinku silleen, tiettäkö, pystyvideoa, mutta täytyy nyt opetella, jos näitä tekemään. Nyt mä tosiaan teen aamupalaa ja istahan aamupalan ääreen ja en tiedä mitään muuta. Mullahan on aivan järkyttävä nälkä, niin tehdään täältä tämmönen, mitä tää on, kreikkalaista jogurttia, leipää ja lisukkeita. On siis pakko näyttää, että tää koira rakastaa siis, mikä tää on, siis juustoa. Ja en ois ottanut sitä vielä pöydälle, niin hän siis on ihan valmiina jo niin kun heti kun leipäpussi käy, niin juusto hammasta ja rupee kolottamaan tuolla pienellä herralla. Ja nyt yritän olla kaukaa viisas ja editoida tälle etukäteen näitä aina sitten, ja mä voin siirtää koneelle nää, koska mun puhelimen muistihan on niin täynnä, että niin kun, tästähän ei tule mitään, jos mä niin kun jätän nää kaikki klipit tänne, koska kuvaan siis puhelimella. Niin nyt mä tässä vähän editoin ja sitten syön vähän lisää ja sitten lähdetään reitoiselle. Joo, tosiaan tuli pikku kiire ratikkaan. Nyt mä oon menossa tässä bussipysäkille. Mä en viitit tuossa hirveästi rupatella teille, kun tossa kuuluu ihan järkyttävät autojen äänet. Mut nyt tosiaan trelle. Mä harrastan tosiaan crossfittiä ja hyroksia. Kisailen molemmissa. Crossfitissä huomattavasti enemmän tällä hetkellä, mutta hyroksi on kanssa sykähtänyt sydämeen. Niin toivon, että siinäkin jatkossa vielä enemmän. Nyt tulossa Helsingissä tosiaan toukokuussa niin ekat pari kisat semmoista niinku oikein. Mä oon simulaatiossa käynyt kerran kisaamassa hyroksin parin kanssa, mutta ei niinku varsinaisia oikeita kisoja ei ole vielä alla. Niin ihan hauska käydä katsoa miten meidän käy. Ja CrossFitissäkin on tulossa nyt 2 viikon päästä taas kisat Kemijärvellä, niin niistä tulee kyllä kisailtua, mutta joo, en tiedä siis. Katsotaan. Et nyt mennään treenailemaan vähän matoa ja meidän Stadikan Stallonen tiimin kanssa vähän reenailuja.
ihan vitun painava täällä päädyssä. Ja alas. Ja alas mato. No joo. On kyllä vittu humpaa. Tää oli vähän painava. Alas. On aika painava. Ihan liian painava. On kuitenkin lankio, että silleen, että saa sen toven niin kuin kädet varmaan. On kyllä painava tää pää. Mun korva. Meillä tulee sysit painia korvat kaikki. Nyt se nyt tuli. Nyt oli parempi. Alas. 1, 2, 3. Alas. Tipulitaan yli. Se tulee, mutta pitää vaan keskittyä ihan ei toi sit siellä Turun kisoissa oli niinku tosi tärkeitä kasvua teippiin. Ja sit siitä piinattiin. Ei vittu. Tätä ei voi laittaa juttua. Niin ei vaan menee. Rakastan tätä alakuvakulmaa, mutta siis reeni tehty. Nyt mä suuntaan kauppaan ja ostellaan kaikki maailman ruokaostokset ensi viikon alkuviikolla ainakin. Joo, Prisma. Ja en tiedä, onko tää virhe mennä nälkäisenä kauppaan, mutta katsotaan. Ja sen ehkä haluan sanoa tosta reenistä, että reenailtiin enemmän tosiaankin tekniikkaa ja kaikkea tommosia synkrohommia, koska siis kuntohan on ne tehty. Tässä 2 viikossa ei enää tehdä mitään ihmeitä, niin näillä mennään, katsotaan miten meidän käy. Joo, tosiaan kävin kaupassa ja enhän minä viittinyt siellä mitään kuvata, koska tuli pupupöksyyn. Mutta ostusten esittely. Ensimmäisen täällä on suodatinpapereita. Sitten ostin puikulaa pitkästä aikaa. Ostin viime viikolla siis semmoista, tai mun lemppari on semmonen kaura porinpoikaleipä nykyisin. Tietää, mutta ostin siitä ruisleipäversion viime viikolla. Ja se oli homeessa, vaikka siinä oli yli 3 päivää vielä jäljellä päiväystä. Niin ei ollut kiva ylläri. Niin meni vähän makuun nyt siihen, niin ostin puikulaa. Moi Elmo! Elmo tuli sanomaan moi. Niin, onko kiva päivä ollut? Mennäänkö kohta ulos? Niin, mä ostin sulle ruokaa. Kato tuolla. Noin. Ja jatketaan. Joo, tortillalättyjä ja pohjia, mitä nää on. Teen kohta niitä. Sitten ostin salaattia. Kananmunia, näitä on tuolla jääkaapissa jonkun verran, niin paitsi että noita ei ollut kyllä hirveästi jäljellä, se oli joku kananmunakato. Sitten salsaa tohon tortilloihin tai ihan miksei muutenkin. Kurkkua, vanskua. Sitten 2 kappaletta näitä ihan kanahommeleita. Ostin 2 purkkia tätä. Tätä menee ja paljon. Ja tää on maailman parasta, niin sitä. Sitten ostin Elmolle ruokaa. Ja nyt oli ihan sikakiva, kun oli siis täällä, mä en tiedä onko muualla, mutta täällä päin ainakin silleen, että sai niinku noin bonukset tuplana. Niin oli kiva tällä viikolla käydä kaupassa. Sitten viimeisenä mä ostin tämmöset, mitä tää oli, For Reasonin. Mulla on ollut näitä aiemminkin, mutta ei just näitä kyseisiä. Niin nää oli 30% alessa S-etukortilla. Niin testaan nyt nää. Ostin tämmösen, okei, mä en osaa enkkuu, mutta tämmöisen championin. Ja sitten toisen tämmöisen, joka on vähän niinku hopeashampoo testiin. Joo, ei muuta. Nyt mä rupeen kokkailemaan vähän tortillas. Samalla kun tää kana kuukkailee täällä itteensä, niin ajattelin kertoa nyt vihdoin ja viimein, kuka mä oon. Niin tosiaan Iina, jos ei, en mä varmaan sanonut aiemmin, mutta Iina 20 apua. Mä oon minkä ikäinen mä, onks mä 28? 28, joo.
Asun Tampereella. Oon asunut täällä nyt about 2 vuotta jo. Et murteesta ehkä välillä kuulee, että en ole täältä päin. Toki mä ja sää on tarttunut ärsyttävästi, vaikka mä haluaisin puhua mie ja sie, mutta ne ei tule enää niin luontevasti, niin ei voi mitään. Ja itse asiassa ensi viikonloppuna on menossa kyllä Joensuuhun, koska porukat ja sisko ja kaikki asuu siellä. Niin siellä tulee kyllä käytyä, mutta joo, harrastukset kuulittekin tuossa jo aiemmin. Ja mä oon tosiaan yrittäjä tällä hetkellä, vaan pelkästään niitä töitä teen. Sekä somehommia että hierontahommia. Ja sitten mulla on koira ja poikaystävä täällä kotosalla ja arki pyörii pääasiassa siinä treenaillen ja töitä tehden ja niin, syöden. Wow. Sitten tosiaan töiden ohella tehdään myös mun kaverin Ainon kanssa podcastia. Nyt itse asiassa kakkoskausi. Mitä? Ykköskausi tulee just päätökseen kohta puoliin parin viikon päästä, niin näillä näkymin kakkoskautta on luvassa, niin käykäähän seuraamassa, kuuntelemassa nimellä Hetkinen, Spotifysta sekä YouTubesta löytyypi. Et joo, semmoista pientä puuhailua tähän kaiken muun keskelle. Oikeesti tortilla on ruoka, minkä kaama voisi elää kuin loppuelämä. Joo, nyt mä syön ja sitten sen jälkeen mä kerron teille, että miksi YouTube. Mutta nyt tämä ruoka nassua kohti. Nyt olisi niin kuin sitten Elvon kanssa kakkosrundin aika, eli päivän toinen lenksu. Tuolla vähän ripsii vettä, niin ei varmaan hirveän pitkää käydä, koska tämä koirahan on hieno helmo. Hieno helmo, etkö olekin, Elmo? Mut joo, nyt ulkoilemaan. No nyt se suuri kysymys sitten, että miksi YouTube? Niin tosiaan, siksi YouTube, koska musta tuntuu, että mun Instagramin puolella esim. Mun omaan niinku nicheeseen ei jotenkin matchaa, tai mä en koe, että se on mulle kiva tehdä esim. My Day-tyyppistä sisältöä niin kuin Instagramiin. Mä tykkään tehdä sinne enemmän semmoista niin kuin CrossFit-kontsaa ja sitten enemmän esim. Kuvien muodossa My Dayta. Mutta jotenkin se semmoinen videoiden muodossa My Dayn tekeminen, niin se on mulle ollut vähän jotenkin hankala. Ja mä oon kokenut, että jotenkin kun mä tykkään puhua paljon ja näin, niin sitten jotenkin se, että mä saan rauhassa puhua, eikä mulla ole hirveä kiire saa sitä jokin 2 minuuttiin koko päivän blogia, niin mun mielestä tää on huomattavasti kivempi väylä. Ja sit just se, että mä puhun tosi paljon niin kuin storeihin, niin sit sen takia mä oon miettinyt, että miksi itse asiassa mä puhun sinne storeihin. Että miksi mä en puhu niin kuin kameralle pidemmin ja teen näitä YouTubeen. Niin storitkin pienenisi, tai tietyllä tapaa haluan olla sielläkin aktiivinen, mutta sit se, että se ei mene siihen, että siellä on jotain 7 tunnin videoita. Ja sitten taas esim. TikTokki, niin TikTokki on ollut mulle aina maailmanluokan mysteeri. Mä en vaan siis, se ei ole mun kanava, tai siis kyllä mä sinnekin päivittelen, mutta jotenkin se ei ole todellakaan mun pääkanava. Mä haluaisin, että YouTube ja sitten Instagrami tulisi olemaan mun pääkanavat niin kuin jatkossa, jonne mä tekisin niin kuin eniten sisältöä. Et joo, tämmöistä mä oon funtsinut ja jotenkin musta tuntuu niin luontevalta tai silleen kivalta kuvalta tämmöistä arkista sisältöä. Ja mä tykkään itse siis katsoa maailman eniten YouTube-videoita, joka siis on maailman ihaninta. Laittaa vaan pyörimään, kuunnella ihmisten juttuja, seurata ihmisten arkea. Semmoista perusjuttua, ei mitään semmoista niinku sen ihmeempää. Ja mun mielestä tämän niinku idea on just se, tai mä haluankin pitää sen, että tää on mahdollisimman rentoa, rempseetä ja sit semmoista niinku aitoa tekemistä, ja että pääsette seuraamaan mun arkea. Et joo, siksi YouTube, ja nyt tästä alkaa sit seuraava New Era, ja Elmo näkee tommosen robotti. Mikä toi on? Tommosen. Joo, no niin. Me mennään nyt sisälle, tai jatketaan tää lenkki ja mennään sisälle, niin palaillaan sitten asiaan. Ai niin, ja sen mä haluan sanoa, että yksi asia, mistä mä oon maailman onnellisin tälleen, vaikka asuu niinku Tampereella ja vähän isommassa cityssä, niin se, että pääsee tolleen niinku metsän keskelle, mun mielestä se on niinku ihan sikaa superihanaa. Ihan Elmonkin kannalta ja itteni kannalta, että sitten niinku saa semmoista kumminkin luonnonläheisyyttä, joka mun mielestä on tosi semmoista rauhoittavaa. Ja että kaiken tämän ärsyketulvan keskellä niin on kiva aina mennä vaan käppäilee tonne Elmonkaan. Niin I love it. Tuli vaan tästä mieleen äsken tosta metsämaisemasta. Me jumaan ulkoilun jälkeen tuohon sohvalle ja editoin siinä videoita Instagramiin ja TikTokiin. Ja niihin saa kulumaan kyllä ihan sikana aikaa.
ihmiset ei tajua sitä, tai siis mä siis rakastan kyllä editoida videoita, mutta niihin kyllä tuhlaantuu paljon aikaa tästä arjesta. Sitten me käytiin saunassa, siksi mä näytän ihan punaiselta ja hiuksetkin on ihan litimärät. Teki hyvää, mulla on semmonen jännä, tai siis, en tiedä onko se jännä, en tiedä kai, jollakin muullakin on sama, mutta jos mulla on hiustenpesupäivä tai mun pitää pestä hiukset, mä vihaan siis hiustenpesua, niin mä mieluummin teen sen silleen, että on sauna, koska mä siis jäädyn, vaikka kuinka lämpimässä suihkussa kävis pesee hiukset, niin jäädyn, jos ei ole sitä saunaa siinä kaverina. Jotenkin se on vaan niinku pakollinen. Joo. Nyt rasvaa naavaan. Tää Nivean perusrasva on ihan mun lemppari. Sitten öljyt hiuksiin ja sitten mä kuivaan vielä hiukset tossa ja rupean tekemään iltapalaa ja sit varmaan istutetaan sohvalle ja katsotaan jotain sarjaa, joka on meidän iltainen perinne. Niin semmoista tähän iltaan. Jahas, kuulkaas, oliskohan se päivä siinä. Kello on nyt 22.40 jo. Ja yleensä mä oon tähän aikaan sängyssä, mutta nyt vähän venähti. Mutta joo, semmonen oli mun sunnuntai-päivä. Huomenna taas arkeen kiinni, niin sanotusti. Ja ei muuta, nyt mä käyn pesasen hampaat ja käytän vielä Elmon vielä pikapisulla ja sitten nukkumaan. Niin ihanaa, jos katsoit tänne asti. Muista tykkää videosta, tilaa kanavaa. Me nähdään seuraavan videon parissa. Palaillaan!